Hei, anteeksi. Niin? Eikö mä en ollut tainnut sulle vielä muistaa ilmoittaa, että mä olen itse sitten vegaani nykyään. Ai jaa, miksi? No kun mä en itse halua tukea sitä eläinperäisen ruoan tehotuotantoa enää ja vegaaninen ruokahan on muutenkin paljon eettisempää. Ja maistuu itse asiassa ihan täysin samalta kuin ne lihaversiot nykyään, että voin kyllä suositella tosiaan. Ai jaa, mä saan ite vaan noita hampurilaisaterioita ja energiajuomista tosiaan. Joo, tiesithän sä, että se energiajuoma on myös vegaanista. Ja sen hamppariateriankinhan voisi saada vegaanisena versiona, joka on ihan täysin sama asia kuin se lihaversio, mutta se on julmuusvapaa. Joo. Mä en tosiaan ite tiedä, mitä tuo tarkoittaa, kun mä oon täällä nyt vaan ryöstämässä ihmisiä. Niin, siis että jos sä tilaisit nyt jatkossa sun hampurilaiset aina vegaanisena, niin sun ei tarvis kokea niitä oman tunnon tuskia sitten aina syömisen jälkeen. Siitä, että taas tuli tuettua sitä äärimmäisen julmaa eläinten tehotuotantoa. Joo. Mulla ei oo itellä ollut tuota tosiaan ikinä, niin mä voin sitten vissiin vielä syödä näitä tavallisia burgereita. Et voi ilman niitä oman tunnon tuskia, niin kyllä sun mun mielestä kannattaa alkaa kans syödä niitä vegaanisia versioita nyt. Koska ne on tosiaan sitten niitä julmuusvapaita. Että ne... Mutta ei kai mun ole pakko, jos mä en halua. No kyllä sun kannattais harkita nyt kuitenkin. Mutta jos mä siis niinku harkitsin jo ja totesin, että mä haluan mieluummin syödä niitä normaaleita burgereita. Harkitsepa uudestaan. Okei, no joo, kyllä musta ihan oikeesti tuntuu, että mä haluaisin vielä jatkossakin syödä niitä tavallisia burgereita sitten. Mutta kun ne on tuotettu aika ikävällä tavalla, niin jos nyt ainakin kerran vielä harkitsisit sitä vegaanista vaihtoehtoa. Kun sulle ei tosiaan tarvitsisi tulla sitten enää sitä syyllistä oloa, jos söisit sitten jatkossa ne burgerit vegaanisena. Ja kun ne ranskalaisetkin itse asiassa on jo vegaanisia, niin sun pitää sitten ainoastaan se hampurilainen tosiaan muuttaa siitä. Mutta eihän se nyt voi mennä niin, että sä tulet pakottaa mut syömään sun hampurilaisen, jos mä haluan oikeesti syödä semmoisen, niin kuin mä aina ennenkin syönyt. Niin, mutta kun sitä vegaanisen ruoan syömisestä ei tarvitse tulla niitä oman tunnon tuskiasta tosiaan. Joo, musta jotenkin tuntuu, että tää ei nyt jotenkin etene tää keskustelu tässä ollenkaan. No niin, kun sä oot nyt vähän itsepäinen tässä, että jos nyt vaan sanoisit sille vegaaniselle ruoalle kyllä, niin päästäis kumpikin sitten jatkamaan niitä omia hommia tässä nyt, että... Niin, kun mä olin tässä vaan niinku varastamassa rahaa ihmisiltä, niin sä tulit ihan yhtäkkiä jostakin siihen selittämään sun juttua, niin... Mä mietin, että jos sä vaikka menisit nyt pois, niin mä voisin jatkaa mun hommia sitä tässä. No en mä oikein voi vielä, kun mulla on tässä tosi tiukka käännytystilanne ihan vaiheessa. No nyt mä aloin miettiä sellaista, että mun pitäis ehkä ryöstää sut, kun sä viet niin paljon mun aikaa kaikilta muuta varastelulla tässä. Niin, sulla on kyllä ihan hyvä pointti tossa, mutta mä en valitettavasti voi tukea sitä lihatuotantoa edes sillä tavalla välillisesti, että mä antaisin sulle rahaa ja sä menisit sitten sillä mun rahalla ostamaan niitä lihaburgereita. Ai jaa, mutta kun sunhan on siis niinku pakko antaa, jos mä nyt sanon, että tämä on ryöstö ja mä nyt haluan varastaa sulta. On kyllä vaikea tilanne nyt. No joo, on kyllä. No miten jos tehdään niin, että mä laitan sulle sen 6 € sillä mobiilepeillä nyt. Ja sä sitten sitoudut käydä sillä ostamassa ainakin sen yhden vegeburgerin nyt testiin, niin päästäisikö sillä nyt sopuun tässä? No joo, se vois kyllä olla, kun mulla on itse asiassa ruokiskin ihan just tässä, että niin. Mutta mä pakotan sut kyllä ainakin laittamaan sen 14 €, että mä saan ottaa sitten aterian ja hakkaa sitten vielä sen energiajuoman sieltä kaupasta tosiaan. Kun se energiajuomahan oli kanssa vegaani tosiaan, vai mikä se oli, eikö sä sanonut, että se on niin? No joo, tän kerran kun oot niin kova tinkaamaan, niin mennään sillä. Niin. Mikä se sun mobiilepei oli? Joo, otapa kun mä laitan sulle mun nimen ja osoitteen ja muut tiedot viestille, niin sä voit sitten laittaa sen rahaa sieltä. Niin, ja laita muuten siihen viestiksi vaikka sitten, että hyvää nimipäivän, niin alo pankissa ihmettelemättä, mistä se rahaa oikein perässä sitten tosiaan. Jees, tehdään niin kiitos yhteistyöstä, kun hyvän asian puolestahan tässä ollaan nyt liikkeellä. Joo, niin se on tosiaan. Niin kiitti sulle, niin mä laitoin nyt sen nimen ja osoitteen sulle sillä viestillä, niin saat sitten siirrettyä se tosiaan. Pistä sulle sen rahaan tästä, niin.